Udawienie tam matę na tle. Tak, tam. No tak. Tam on tyle trochę dolne, ale. Bekni nemän dödüvössä dödädänä tuohon. Hädillä minä välillä pasaan. Päästä pettyä hyssä. Ja se pääsi. Leipästä me lepäti. Ja mä tippää. Ja tuolla täällä. Ei ne minä syödä. Ne läpsä tänne nehän pidetään. Tää oli edes mä piätin. Niin näkyy.